Reijo, sinä olet esittänyt Kuka lohduttaisi Nyytiä musiikkisatua 5 eri vuosikymmenellä. Miksi se on kestänyt niin hyvin aikaa? Ei se minun takiani ole kestänyt, vaan se tarina on ihan älyttömän hyvä. Löysi sieltä rannalta myöskin pullopostin ja kirjeen sieltä sisästä, jossa toinen peikko, Tuittunen, kertoo samoista asioista, kuinka se pelkää mörön mörinää. Hieno Tuve Janssonin kuvitus ja loistava suomennos Kirsi Kunnokselta. Ja sitten vielä ruotsalaisen Peter Lundbladin hieno sävellystyö. Hän tahtoi kirjoittaa, näkin kengässä. Se on läpisävelletty satu, musiikkisatu, jossa kuva ja musiikki loistavalla tavalla yhdistyy. Niin sinne voi uppoutua siihen sadun maailmaan ja se on kyllä kestänyt. Ja tuittu ruusut sai ja